tervehdys. Tämä talviaikahan on ainakin kelien puolesta ihan mukava. Lämmintä piisaa ja näin energiakriisi mielessä. Tällä voitaisiin mennä talven yli kevääseen asti. Ja miksei vaikka vaaleihin saakka? Nythän tässä kalluppeja tutkiessa erilaiset spekulaatiot ovat jo käynnistyneet ja kovasti pohditaan sitä, ketkä kaikki lähtevät taas kerran RKP:n hallituskumppaneiksi. Itse olen ajatellut perustaa tämmöisen vaankielipuolueen, koska se näyttää olevan paras tapa vaikutusvallan maksimoimiseksi, vaikka nyt ihan täyttä jättipottia ei tainnut Tanskan vaaleissa tällä kertaa tulla. SDP puolestaan on ilmoittanut tavoittelevansa vaalien alla jopa 1 000 000 kontaktia. Ja kannattaa olla tarkkana, kun ovikello soi, että onko se Karkki vai Kepponen. Tiettävästi Jehovan todistajapiireissä on jo ilolla odoteltu sitä tilannetta, että saa tulla kuulemaan peremmälle ja kahviakin on tarjolla. Ensi viikolla, kun eduskunta palaa pieneltä syystauolta, se pääsee tiukkaan ennallistamisvälikysymyskeskusteluun. Ja nyt on tietysti pohdittu sitä, että käydäänkö tätä keskustelua kiivaasti monissa muissa maissa. Pohditaanko esimerkiksi Hollannissa sitä, että avataanko padot ja hukutetaan koko maa ennallistamisen merkeissä. No, ei käydä, koska tässä on ovelasti asetettu tuo ikään kuin nollapiste vuoteen 1953. Ja kun tässä nyt oikein kovasti on syyllisiä haettu, että onko joku jättänyt kenties edunvalvonnassa jotain tekemättä, niin ehkä se on Urho Kekkosen 3. hallitus, joka jätti tilaisuuden käyttämättä ja ei hakannut Suomen metsiä maan tasalle vuonna 1952, koska nythän olisi sitten helppo niin kuin sanoa, että homma on ikään kuin hoidettu niin kuin se on tehty muualla, vaikkapa Keski-Euroopassa, jossa metsät parturoitiin jo satoja vuosia sitten. Kansanedustaja Ben Zyskowicz asettuu sittenkin ensi kevään eduskuntavaaleissa ehdolle Helsingissä, ja jos Zyskowicz tulee valituksi ja istuu vaalikauden loppuun, niin hän tulee rikkoneeksi edesmenneen puoluetoverinsa Ilkka Kanervan ennätyksen Suomen pitkäaikaisimpana kansanedustajana. Nimittäin Zyskowiczilla tulisi ensi vaalikauden lopussa peräti 48 kansanedustajaa vuotta täyteen. Sen sijaan pääministeri Sanna Marin ilmoitti jatkossakin olevansa ehdolla Pirkanmaalla. Ja tämähän on sikäli viisautta, että Marin tälläkin tavalla tiedostaa ja tunnustaa sen, että missä se Suomen pääkaupunki nykyisin on. Nimittäin aikoinaan Aamulehti yritti vallata Helsingin ostamalla Uuden Suomen ja Iltalehden, mutta ei se sillä tavoin oikein kuitenkaan loppujen lopuksi onnistunut, mutta nyt kävi sitten niin, että Helsingin Sanomat osti puolestaan Aamulehden, ja tästä seurauksena on se, että Hesari nykyisin melkein joka päivä kehuu Tamperetta maasta taivaaseen, että onhan tämä nyt tamperelaisten kannalta se pienemmän Riesan tie. Varsinkin nykyään, kun toi NHL:kin on Tampereella.